Nyt mulla on vähän tiedettä, musipetsejä ja kaikkea tällaista. Eli me mennään 5 viikon päästä Espanjaan. Ranskaan. Joo, Ranskaan. Niin sinne mä otan mun 2 uutta petsiä mukaan. Tää on sellainen niinku lainapetsi tää näykkö. Sitten, no, eli mä sain lainaa 2 petsiä ja 2 petsiä vaihoin. Eiku 3 petsiä vain. Tää on lainassa. Sitten nää 2. Mä vaihoin yhtä istukissaa. Sitten tämän mä vaihoin toiseen tällaiseen. Sellaiseen vaaleeseen, jos jolla on sellainen, niin sit tietää. Mutta tää on tosi likainen ja tää on outoa, kun täällä on tällaiset punaiset silmät. Tää on tosi likainen. Mutta ihan sama, ei se minua haittaa. Mutta tää on silti ihan sekasepä. Mut joo, tällaista. Mä otan siis, näytän nyt. Jos mä saan tän vaihettua, tän mäykän, niin otan tän. Sitten mä otan kyllä tän. No, jos tätä ei lasketa, niin mä otan tän. Sitten tän. Eli nämä 3 otan mukaan. Ja jos mä pystyn vaihtamaan tän, niin mä otan tämänkin mukaan. Mut se, keltä mä sain tän lainaksi, niin se ei voi vaihtaa mihinkään tätä, koska tää on se lempparipetsi. Niin vaikka mulla olisi mitenkään hyviä petsejä, niin ei tätä voi vaihtaa mihinkään. Tää on kyllä tosi jotain liikaa, mutta en mä halua sitä ottaa pois, ettei vaikka lähde jotain väliä tosta silmästä. Joo, tällaista asiaa odotettu tänään. Ja mulla tulee vaihtopetsi video huomenna tai tänään, en tiedä miten eihin, mut moikka!